Moi, päivää. Tervetuloa teatteriin ja tarvitsen yleisöstä 3 vapaaehtoista. Tulen ainakin sinä, Pupu. Selvä. Moi, mä oon Siru. Ja sinä? Selvä. Moikka. Ja viimeinen minä. Siinä Hylje sieltä. Moikka. Mä oon Lola. Tässä ovat meidän 3 vapaaehtoistamme. He näyttävät esityksen, jonka he keksivät, niin he näyttävät esityksen, minkä he haluavat. Ja ensimmäinen esiintyjä on hän. Selvä. Minua jännittää. Menen tänne. Minäkin menen sinne. Ja oletko valmis, kissa? Olen. Tule vain. Selvä. Voit näyttää esiintymisesi. Esitän köyhää. Minun apurinani on tuo, joka tulee tuo. Hän. Juuri hän. No, nyt aloitetaan. Olen aivan köyhä. Minulla ei ole mitään. Ouch. Kuka se tuolla on? Kuka siinä on nyt? No, mä oon sellainen roksityttö, jolla ei ole sukua, jolla ei ole rahaa, kotia, tavaroita, ruokaa. Käytän vain kujaa juttuja. Ai, olet siis orpo. Niin. Voisin tarjota sinulle kodin. Odotas hetki, aurinko tulee aivan pian esiin. Nyt se tuli. Niin tuli. Nyt voitaisiin mennä meille. Selvä. Lapu. Juhuu! Siinä oli heidän esityksensä. Ja seuraava esiintyjä on Pupu. Mä esitän tanssin. Ja tässä ei ole musiikkia. Sori vaan. Oho, valot loppui. Mutta pistän valot päälle nyt. Juhu, valo tuli päälle. Saat lähteä. Hei, mulle ei taputettu yhtään. Tullaan kaverit. Minkä jo. Ja viimeinen esiintyjä, Lola Hylje. Mä esitän laulun mun elämästä. Hyvä on. Aloita. Selvä. Minä oon pieni hylje, pentuna mut hylättiin. Äitini ei vastaanottanut mua takaisin kun tulin. Olen siis orpotyttö, joka asuu kujalla. Minä olen tyttöhylje, joka asuu kujalla. Loppu. Oikein hyvä. Olet. Minun pitää kuiskata tämä sinulle. Olet paras. Paras. Juuri niin, paras. Mä siis voitan. Katsotaan se sitten. Okei, mä menen nyt. Hän oli oikein hyvä. Ja en oikein tiedä, että
kuka voittaisi, joten tarvitsen yhden vapaaehtoisen yleisöstä. Vapaaehtoinen voisi olla minä. Annas kun mietin. Tuo kettu tuolla takana. Selvä. Moi, mä oon Karoliina Kettu. Okei. Ja sinä saat päättää, kuka heistä voittaa. Okei, mä saan päättää. Tulkaa tänne esiintyjäksi. Voittaja on Hylje! Mä voitin. Ouch. Mä voitin. Oh yeah. Aha. Oh yeah. Oh yeah.